Jaha, päivä. Lähetämäs heittämään Mersulla pikkulenkki. Sähkömersu. Ei ollut sähkömersu. Vanha kunnon 203. Ai että, onhan se hyvä. Ruosteetkaan en niin näy kuin... No näkyne. Näkyne kyllä. Oh. Sisään ajettuhan se on tämäkin vasta. Joo. Vanhassa varaa parempi. Mutta eihän sitä ikinä tiedä. Lähtämäs meseillä ajelemaan sitä. Pikku lenkki ja... Katsotaan mitenkä pitkällä se kevät oikein tiellä päin on. Savon syömessä. Sähköautovideo odotukset oli vähän semmoset, että sinne tulisi enemmän niistä keljuilua. Eihän se oikeastaan tullut yhtään. Eli se on sen merkki, että moni kahtovideo ehkä aika pitkälle kokonaan. Että ei tullut niitä ennenaikaisia viestisyöksyjä sinne kentällä, että. Olihan siellä toki joettaa, mutta tosi asiallisesti meni. Ja epäili, että tilloojia lähtisi poikkeen, mutta kyllä sen Lussan puolelle jäi kuitenkin. No, onpahan koe ajettu nyt sähkömersu. Eihän sitä tiedä, vaikka joskus sähköauton laittaisi. Mutta en varmaan tänään, en ehkä huomennakaan. Lähdetäänhän hurruttelemaan. Katsotaan. Kevät tuli lumi, suli, puli, sanoo puli. Ei kun kevät etenee hirmu vaahilla. Ja peloittaa, että ehkä se jo tulee se kevät konsan, vaan mitä tässä tapahtuu. Perkele kun liukasta. Ja semmonen huomio, että en muista kyllä ihan viime vuosilta, että olisi semmoista ollut, että tuo pihakin on sulanut ihan nätisti, että ei oo polanne pettänä ja se on melkein jo sulattu ajoväellä tuohon mökin eteen. Toki eipähän niitä ollut niitä lumipäiviä loppuun lopuksi hyvin monta. Ei varmaan kaavasmana, jos sanoo noita 5 kappaletta. Plus minus 1 tai 2. En nyt tarkalleen muista. Muisti on huteera. Joo, no käännetään kamera tuonne tielle päin, niin ei katsella minua nyt koko aikaa. Mä tiedän, ruppee olemaan kyllä tähän asti ainakin ihan sulan näköinen. Ihan mukavat. Ja onhan tässä keolatähti, en tiedä näkyykö se nyt kuvassa, mutta on meillä keolatähti. Ja nähdäänpähän nyt onko kelirikko ja mitenkä tielle tullut. Onko tämä nyt Onko tämä nyt toinen talvi tämä uuden pinnan aika? Niin se taitaa olla. Nyt ollaan Lapinlahdella. Maakuntamatkailu. Tää kaapassa käy jo. Poetsuhakke, niin tullaan samalla kertoo monta juttua tässä. Kummasti jurnuttaa tämä aato. Jotain tässä on vähän niinku pielessä ehkä tuolla keolan päässä, mutta tai renkaat tai mikä ei liekki. Mutta asfaltti polttaa. Ei nyt polta, mutta ihan on sulan näpäkkätä. Joo, se on kyllä tosiaan ihan positiivinen yllätys tuo. Ajattelin, että minun on tullut lynkattaa ihan totaalisesti sillä, että moni ei lue sitä. Vähän niinku etätyömiehen kanssa oli vähän kommenttikentällä, että kuinkahan monelta se nyt lipsahtaa ohi, että otsikkota ei lueta ja varsinkaan vilimiä ei kuunnella, että mitä sillä puhuttu ja mitä sillä tapahtuu. Heti huuetta, että perhana, nyt loppu tuommoinen peli. No, jokunenhan sillä toki semmonen niin mäini, mutta se on ihan sallittua sekki.
Vaan edelleen minä olen kovasti laskeskellut niitä sähköauton kustannuksia ja sitten polttomoottorin kustannuksia, niin onhan siinä hurja ero. Jos mietitään mun pelkkiä polttoaine kautta sähkökuluja. Jos otetaan tämä auto esimerkiksi, niin no aika pyöreästihän se ruppaa bensa olemaan myös se 2 € litra, että ite kun on semmonen 20 tankkooja, niin Aatellaan 20 saat sen 10 litra ja auto melkein syö sen 10 sataselle, niin ei sillä pääse kuin 100 kilometriä. Mutta entäpä jos lattoo sillä 20 sähköaattoa? Entäpä sitten? Sillä pääsee monia satoja kilometriä. 5, 6, 7, 800 kilometriä. Noin nyt piästä heitettynä. En nyt muista tarkkoja lukemia, millä minä sen laskin, mutta jos nyt karkeasti laskis, että tosi karkeasti, että auto söis vaikka 115 kilowattia, niin ei nyt piässä osaisi laskea tuommoisia. Ja sähköhinta karkeasti, jos laskisi sitä vaikka 15 senttiä OS energia ja siirto ja kaikki muut hilut siihen, niin kyllähän sillä 20 sais pitkän pätkän ajettua. Pitää tuohon laittaa näätölle vaikka mitä minä saan ynnättyä noin. Ja nuo nyt ei toki todellisia lukemia mitenkään, mutta sinne päin heiteltiin. Nythän sähkö on tällä hetkellä ilmasta melkein, ja eikä ookin. 0 taitaa olla energiahinta, että pörssisähkö on tuossa sieltä hinta asettuna sinne, missä se nyt omasta mielestä on mukavaa, että se on siellä se hinta. Tammi ja helmikuuhan on ollut hinnat kovat koholla, mutta nytpä on tuossa ihan mukava. Tainnut olla keskihinta tässä kuussa nyt varmaan sillä 4,5 sentin kieppeillä. Että ollaan tuossa alle siellä niistä hinnoista, mitä nyt sais jollekin määräaikaiselle sopimukselle. Mutta perkele on sulaa. Niin, ja sehän on perjantai. Sipsiä kuulemma pitäisi ostaa. Ja mitähän kaikkea sieltä vielä lähtiessä, kun oveen laitton kiinni, niin tuntui toiveita tulevan, mutta katsotaan nyt mitä minä muistan ja mitä minä ostan. Ja tosiaan, no pitää nyt vähän kehua, että ennakkoon vähän höpötellä mitä ehkä on tulossa. Tässä on vähän nyt ollut parin eri paikkaa nyt kaupallisia jonkunlaisia keskusteluja, niin ehkä tässä suohaan nyt jonkunlaista vikakodin lukijata testiin ja sitten kun näitä aatoja nyt tullut videoillakin rassehittua, niin tullut yhdeltä yhteydenottopyyntö, tai yhteydenotto, että jos jotain aaton varaosaa juttua, niin pikkusen, niin tulis kanssa vähän niinku testiin tai sitä kautta testiin, niin noihin aatonhuoltohommiin, varaosaa, öljyä, jotain semmoista. Vaan on ihan mukavia, että sieltä tullaan välillä niitä yhteydenottopyyntöjä, semmosia mitkä niinku ehkä kiinnostaa. Tää onhan sillä nyt kaiken näköistä oottoa ja omituistakin joskus, mutta ei nyt semmosia, mistä nyt ei ite niinku koostu yhtään mitään, mutta toki semmoset, mitkä jollain asteella niinku
hyövyttää ihteeni ja hyövyttää varmasti sitä mahdollista yhteistyökumppania ja toki hyövyttää sitten tuota contentin muovossa sitten myös ehkä teitäkin, että saattaa kiinnostaa aatonlaitteluvideot tai vikakoodin kahtelut tai semmoset. Ja toki se tuossa hyövyttää minua, kun joku kahtoo niitä vilimiäkin. Mutta ajellahan tätä. Tämä on mukava pätkä ajoittamaan. Tämä vähän huonommassa kunnossa ruppee nyt olemaan, mutta kyllä me ehkä pärjättää. Kamera kyllä nyt kuvoo vähän minne sattuu, mutta ei anneta se nyt haitata. Että jotain semmoista saattaa olla tässä tuloilla. Eihän tässä nyt hirveästi niitä yhteistyöjuttuja ole ollut. Oliko se niitä viime vuonna mitään? No olihan niitä pari niitä Lifepo-akkujuttuja oli. Ja. Ai mikä reikä. Joku väljä nivel tulla kolokattaa kanssa. Että tässähän niitä on näitä lyötteitä mennoo vähän olla. Mersuja tulloo vasta. Tässä ei oikein tiedä mistä tästä kannattais ajaa. Lentää etuaksel Pörsänmäkkeen asti. Niin. Mites mä olin sanomassa? Niin, että pari akkujuttuahan niitä oli. Niitäkin on mukava. Nyt on akut valaamina, kun kesä tullut, niin pääsee sillä sähkömoottorilla kuiruuttelemaan. Ja tiellä vähän sitten väittämään seisoksi. Ja mitäs muuta sitä on ollut? Jottahan niitä lamppuhommia, ohtalamppuja on ollut. Ja tulihan sitä sitten tehtyä joskus niitä sentään, niitä hyi minua sieluni main kiinalaisille, niin niitä Temu-juttujahan tuli tehtyä kanssa. Mutta nehän toki kiinnosti katselijoita kovasti ja on myönnettävä, että ne nyt on ollut ihan parhaat yhteistyöjutut näin. Sieltä jopa sai sitä ihan kylmeen valuuttoa myös. Rahokin antovat jopa. Että ei nyt huono sekkä. Mutta toki onhan se Temun valikoima nyt on vähän mitä sattuu. Että ei siltä välttämättä semmoista ennen ehkä mitään mielenkiintoista. Ehkä itelle löydykkä. Mutta onpahan sekin kortti katseltu sieltä. Toisethan nyt ei tykkää niistä yhteistyöstä yhtään. Nehän on heti, että elää nyt, et saa tuommoisia vilimiä tehdä, mutta suankkaan minä tiellä tehdä omalla kanavalla minkälaisia vilimiä vuohan. Tai ei nyt varmaan minkälaisia vuohan, mutta sen puitteissa mitä tänne nyt Suopi laittaa. Sehän tässä on, että sisällöntuottaja tekee sitä mitä hän haluaa ja kahtojat kahtoo sitä mitä hyö haluaa, niin silloinhan se on niinku niiltä osin tosi jees. Siellä on vähän vielä niinku talavista olosuhteita, mutta muuta aika hyvällä mallilla. Vessatteetahan se on luvana viikonlopulle ja Suopin lumeet kyytiin. Noin vähäiset lumeet, niin ne tosiaan lähtöö äkkiä ja kun ei oo kerennyt polannetta hyvin kertyä, niin se on kyllä hyvällä mallilla siinä. Että oikein mukava, jos se kevät tulloo näin pikaisesti. Joo, ja metallin paljastelua pitää kyllä nyt yrittää tulevana suvena testailla. Viime kesänä se jää ehkä ihan kokonaan tekemättä se. Mitenkä se sillä kävikin, en tiedä. Aina ei vaan kerkiä kaikkea tehdä.
Ja siihen tuli nyt muistutus hyvä, kun nähän jonkunlaisen julkaisun tein niin tuonne kanavalle siitä, että tämmönen kanava kuin Fintribute, niin oli Kötkylälle biisin, tai Kötkylän jutuista, niin biisin värkänä sinne. Sehän on semmonen konsepti siellä, että näin olen ymmärtänyt, että sanotuspuoli hoettuu sillä ihan immesvoimin ja sitten tekoälyä apuna käyttäen biisi muovaattuu siellä sitten. Niin. Käykääpä kuuntelemassa ja kahtomassa Fintributen YouTube-kanava. Omasta mielestä ihan onnistunut. Siellä oli tekoäly jopa Savon murretta osana aika hyvin piste sinne sekkaan ja sillä ihan uskottavasti. Ja mikä hienoa, se outrohan oli tosi hieno siinä kappaleessa, että siellähän oli oikein kitaran soolon vingutukset lopussa, niin oikein tyylikäs. Että kyllähän se tekoälykin tulloo ja on niittiellä läsnä niin kuin nuo sähköaatottiin. Haluttiinpa tai ei, niin näin se vaan männä. Tässäpä se ennen se lossi kuluki tämä Akkalan salamen yli. Eipä kuule ennen. Mennään jumalatonta silttoa ylitä. Lossi oli mukavata aika, kun lossilla tuosta yli mänti. Vaan se aika on ollutta ja männyt. Mutta joo, tämmönen hupaatteluvideo, missä nyt ei oikein varmasti piätä eikä hänteet olisi ollut. Että ei ollut aaton rassuvilimi, mutta ajettiinhan me Mersulla kuitenkin. Oikealla kunnon Mersulla. Joo, ja oho, mikä lyötä oli siinä. Joo, mitäpäs viikonlopun suunnitelmia? No. Pitääkö se sanoa, että thank God it's Friday? Niinku konkelotuuma. Jos saisin pilikottua, jos nyt vettä ei satais ihan niinku Eisterin peräpiästä, niin pilikos ne puut poikkeen sieltä ja sais nyt vähän niinku jonkunlaisen kuvaa, että paljonko niitä nyt on, että oisko ne jo siinä tarpeelliset puut vai pitäisikö vielä joku runko kuvattua, en tiedä. Tää kahto. Ja huomenna tätä olla sitä jalkapallohommelia ja siinähän se viikonloppu suhahtaa mennä. Joo, ja oliko syksyllä vai milloinkaan ollut puhe, että vai kesällä, vai viime keväänä joskus kuitenkin niin videollakin taisi olla, että muistuttakke sitten, että minä muistan ne sulatuskaapelit lyö sinne syöksytorvi alle sinne rännikaivoihin, niin eivät olisi jäässä. No en ite muistana, vaan ei tänä kukaan muukaan muistutte, niin nehän on umpijäässä tuossa ne 2 kaavimmaista kaivoa siinä. Ne tuli niin pintaan silloin pakoon sanelemana melkein, niin ne näkyy perkele, että voi jäätyä. Mutta jos nyt ensi talvelle muistuttakke nyt muistutteen minua, että suotas keipelit sinne. Joo, on tässäpä ruppeen Lapinlahden kylän pinnassa kohta olemaan. Käyn tuossa S-Marketissa ja se mulla on outo, jos mä Iisalmessa käyn kaavassa, niin kyllä mä City Marketissa käyn, mutta Lapinlahdelle kun ajan, niin kyllä se silloin S-Marketti on minun valinta. No se on semmoista. Eipä siinä kun mukavat viikonloput ja katsotaan nyt, tullaanko vilimiä, jos ei tule, niin ei tule, mutta suottaahan sitä jotta.
jotain mielelle putkahteen, niin suotetaan sitä sitten. Ja kesätukka on muuten ajeltuna jo valmiissa, suop se kesä tullut. Joo, eipä siinä kun tosiaan hyvää viikonloppua ja ei kun hei. Tosiaan.